Hello! Mä oon Pakpa ja nyt olisi vuorossa sellaista peliä kuin Pingviini Park. Ja mulla on vaan 2 pingviiniä täällä. So cute! Eli mä haluan, että sä saat 10 pingviiniä 10 päivässä tai sut on erotettu. Minä ostan täältä kalaa. Kälä, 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 pingviini, take it. Oh, katsokaa nyt miten syöpä se on. Nam, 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 alta. Mä muuttan se syliin! Oh my god, mä muuttan se syliin! Oh my god, mä heittän sut veteen. Okei, mä voin heittää sua veteen. I'm so sad. Pingviini, et sinä, ahne kakiainen, sinä, take it, eat it, love it. Ei toi sanoen, täällä on hyvin rauhallista, mun pitää nää kakkat siivota täältä. Ei näin toimi. Hyvää yötä, cuties! Oh my god, no söpöjä. Miten tää toimii? Älä nytten ole kipeä. Minä suihkutan sinua. Minä suihkutan sinua! Kuoliksä? Eikä se kuollu? Onks se elossa, telosu? Mitä tuolla? Medisain. Preda, eat it! Mikä sulla on? Money! You are so kind! Ihana pingviini sanoi mulle money. No niin, tehkää poikasia. Täällä on joku tällainen superkala. Siinä sulle superfisua. Tee poikasia se toisen kanssa. Varokaa radiota. Radio on tulossa. Siellä on myös kaga. Mä ammun sua. I'm so sorry. Se oli hauskaa. No sit mä otan sullekin näin. Rupesit sä nukkumaan? Hey dude! Are you okay? Mä olin säkärin, että hän kuoli. Mikä tää on? Tää on... Jaa, mun pitää ostaa ne munat. Mä ajattelin, että mun pitää parittaa niitä, mutta ei, mun pitää ostaa niitä munia. Ei, toisin sanoen, teidän tehtävänne on vain... kiinni. Oh my god, mä haluan mennä veteen kanssa. Mä voin mennä veteen. Näettekö mitä toi yksi teki? Se torttus siihen, kun mä ihailin hänen söpöyttä, niin hän vain torttusi siihen, niin kuin se tyylillä. Tuotte tosi söpöjä. Haluatteko tehdä nyt niitä poikasia? Kiitän. Kuuliko minä oikein, että sä torttusit siihen? Mä otan sieltä munan, hetki pieni. Tämä torttu pitää nytten siivota pois. Noniin. Joku hautaa mulle munan. Hauda mulle muna. Häntä pitää hautoa rakkaudella. Oi, kattokaa, hän hautoo sitä munaa rakkaudella. So cute! Oh, kuuliko minä oikein? Sieltä tuli pingviinin poikanen. Sinun energiasi on ahne kakkapää. Sinä, noin. No niin, täällä menee hyvin sille, että hetkona täällä yhdellä, me ei sano kanalla. Hei pingviini, sinulla menee vähän heikosti. Hyvä. Eli mulla on nyt näitä pingviini, ui katsotaan, miten pieni se on! I'm so sorry, you are so cute. Päivä 3 complete. Mitä paljon money, it's so honey. It's so honey. Miksi tää on tällainen superpäivä, että mä saan tänään paljon money? Okei, nyt se jotenkin maksaa 16, don't you? What? Hei, kuka päästi ruikut? Mä kuulin ruikkuäänen aivan satava... Olet disgusting. Se nukkui ja torttus allensa. Nam nam nam. Täällä on ruokaa. Ei mä... Minkä mä ostin? Mä ostin joku party time hatun. Siinä me ei mummassit. Haluatko laittaa tätä paatin? Oi ei, kattokaa nyt sitä miten söpö se on, sillä hattu pääs. Päivä 4 complete ja mulla on vaan 3 pingviiniä. Niin, pitäisikö mun jotenkin saa sitä massia niinku... Oi siellä on massia. Täällä oli money, it's so honey. Noin, haluatko hautoa? Party time, hauda mulle munaa. Thank you. 1, 2, 3, 4. Noin. Sinä saat fisun siitä. Kuoriutuuko se pian? Älä säikyttele mua. Eli sinä saat siitä sitten kalan.
Sinä saat siitä. Et syö sitä isompi. Isompia pärä. Oi. I'm so sorry. Are you okay? Mä oon jo puolessa välissä tätä. Mulla on pingviinejä. Oi, mikä kakkalervi tuolla on. Mitä tälle letkulle tapahtui sun väärinpäin? Noin. Kattokaa, mitä täällä tapahtuu. Tää yks on tortunut täällä niinku joku sairas. Sorry. Olvaa! Hän kasvoi isoksi. Anteeksi, olvaa. Mä stunnaan täällä teitä. Eli olva kasvoi... Okei, mua huolestuttaa noin pingviinit, kun ne jää makaamaan tuohon maahan. 17 ja sitten vastaan munia. Hei. Yksi pingviini tuli kipeäksi. Mulla ei ole rahaa lääkkeeseen. Hei, siinä kipeä yksilö. Siinä haudat häntä. Hyvä. Yksi tuli kipeäksi. This not good. Ja ahmat otte money. It's so honey. Money. I need money. I'm so sorry. Mulla ei ole rahaa pelastaa sua. Hilda syntyi. Mä olen pahoillani. Mä en voi pelastaa sua. The park was shut down. Pia was a critical condition for too long. Really? Haista nyt pitkät. Eli toisin sanoen, jos sun pingviini kuolee, niin sä kuolet, häviät pelin. Ei, toisin sanoen, typerä Pia kuoli ja koko parkki meni kiinni siitä, että se kuoli. Mut joo, kokeillaanpa sit uudelleen. Nyt kukaan ei kuole, paitsi ehkä nälkään. Do you have problemos? Niinku aivan niinku sirjuus. Sinä pikku cutie! Thank you. Menis jonnekin muuallekin. No eikä nää mun koirat hae mulle. Ei, tää muna maksaa tämän verran. Nyt joku hautoo mulle taas tätä eggiä. Hänestä tuli kipeä! Jostain tuli kipeä! Mayday! Olet kipeä. Ystäväni tuttavani ratiriti Ralla. Hän oli kipeänä maassa. Okei, uloste on nykyään. Kakkaa! Täällä on kakkaa, joka saastuttaa teidät ja minut. Minut mukaan lukien. Hui kauhia. Hoitatte niin ihania, kun te tuotte ne massit mulle. Hei, tänään on ruokapäivä. Tänään on food time. Food day is here. Söikö sä äsken? Toi yksi kakkapää söi äsken kaksi. Onkos kaikilla... Ai, sulla on aika matalana. Ai, sä söit sen omine lupinesi. Kuka antoi luvan syödä sen? Nyt joku hautoo taas tän munan. Okei, 9/10. Hem. Thank you. 42. Tänään voisi olla ruokapäivä kaikilla. 70, 86, 82, 40, 8. Nolla! Sulla on kauhea nälkä! Mä luotan, että sinä voit hautoa tämän munan minulle. Täällä on ulostetta. Nedi syntyi. You're finished. Sinut on erotettu! Sait vain 8/10 pingviiniä! No pakko sanoa, että tää peli on silleen vaikea, että tässä on tosi vähän rahaa. Joten mä veikkaan, että tässä pitää taktikoida siten, että sä oot 2 pingviinillä. Ja sitten ihan viimeisinä päivinä... Ja ihan viimeisinä päivinä sitten sä ostat niin paljon munia, että oh my! Mä aloin koittaa vielä sitä munien ostamista, että onnistuuko se sillä tavalla, että 8/10 päivä, 1, 2, 3, 4, 5, 6 pingviiniä. Tää mun rahasuunnitelma ei oikein mennytkään niin kuin mä ajattelin, ei toisin sanoen. Ei toiminut niin kuin luuli, että joo, voit viimeisiin päiviin kerätä ja näin. No, en voi. Vaikka kuinka haluaisin, niin I can't do that. Koska se menee, mitä enemmän sulla on pinguja, sitä enemmän rahaa saat. Anna mun valvenoa rauhassa, siellä stupido! Mitä teet mun valvelle? Eli mulla on 7/10. Tämä on viimeinen päivä ja mulla on 7/10. Oh my. Noin. Pitäkää hyvänänne, koska tämä on viimeinen päivä, niin sen kunniaksi mä astan kaikille kallaa. Kunniaksi siitä, että tämä on viimeinen päivä teidän ihanien pingviinien kanssa, niin te saatte syödä.
Te saatte syödä niin paljon kalaa kuin sielunne sietää. Olkaa hyvät. Olen tänään jalolla päällä. Syökää, syökää, syökää. Okei, täällä on kipeä ankka. Toivottavasti kello menee, mulla ei ole varaa. Sori, mulla ei ole varaa suojella sua. Oi ihanaa, se meni se aika. Siis sainko mä taas 8/10? Mulla on puuttu vain 2, mutta joo. Tämä on vaikea peli. Kertokaa vähän mielipiteitä tästä pelistä ja mitä tykkäsitte. Pingvinit on cute. Ne on super cute. I love him. Mut joo, muistakaa painaa motia, muistakaa painaa tilausta, seurata instassa ja tältä erää se ois moikka! Motia, musika, painaa tilausta.